Katsotaan nopeasti, miten voidaan tehdä Shadow Catcher, eli objekti, mikä ottaa vaan varjoja vastaan tai piirtää vaan varjoja. Eli meillä on tässä nyt tämä kuutio, ja me voitaisiin tehdä tälle Shadow Catcher siten, että lisätään täältä Add-valikosta Mesh ja Plane. Suurennetaan sitä, mä painan S ja liikutan hiirtä, ja sitten mä painan G ja Z ja siirrän sen tuon kuution alapuolelle. Voisin painaa vielä kerran S ja vähän suurentaa sitä. Sitten tota, täytyy muistaa vaihtaa tämä Render Engine EV-stä Cyclesiksi. Ja sitten mennään tänne Object Properties. Eli nyt kun meillä on tämä plane valittuna täältä Object Properties, ja täällä kohdassa, anteeksi, Visibility-kohdassa löytyy tällainen kohta kuin Mask, ja Shadow Catcher. Eli klikataan Shadow Catcher. Ja nyt kun mennään tuohon Viewport Shading Rendered Moodiin, eli nähdään miltä se renderöity kuva näyttäisi, niin se ei piirrä ollenkaan tota plainia itsessään, se tekee vaan varjon. Piirtää vaan sen varjon, mikä siihen plainiin heijastuu. Eli näin voidaan tehdä Shadow Catcher. Ja tälle voitaisiin sitten renderöidä, jos mä nyt laitan täältä Render Properties kohdasta film transparent päälle, niin tähän tulee läpinäkyvyys, eli silloin tuo varjo, varjopinta on muuten läpinäkyvä, paitsi siinä näkyy se varjo.